BNI sopii mun mielestä kaikenlaisille yrittäjille tosi hyvin. On tietysti toisia toimialoja, jotka on niin kuin erittäinkin suosittuja, jossa tämän kaltaisella toiminnalla kauppaa saa helposti ja niin edelleen. Mutta sitten mä kyllä nostaisin myös sen toisen puolen, sen, että se on valtavasti mukana yksinyrittäjiä ja pieniä yrityksiä, jossa yrittäjä kokee sen oman verkoston, missä on niitä oikeita kavereita, minkä kanssa voisi parrailla niitä yrittäjäjuttuja, joita ehkä ei välttämättä omien työntekijöiden kanssa on niin helppo käydä läpi. BNI on auttanut mua erittäin monessa kohtaa löytämään yhteistyökumppanin, jolta mä oon saanut sitten ostaa palvelua. Ja se on helppo tapa lähestyä, se on huomattavasti mukavampi tapa lähestyä kuin Googlen kautta googlaamalla joku yritys, jota randomina sitten lähdet tutustumaan ja yrität jotenkin vakuuttua, että on varmaan hyvä firma. Se on ihan eri asia, jos sulla on omassa ryhmässä tai joku pystyy suosittelemaan, joka on sun yrittäjäkaveri ja samassa tilanteessa. Mun tarina BNI:ssä alkoi itse asiassa varmaan 6 vuotta sitten, kun kävin ensimmäistä kertaa BNI:ssä vieraana ja totesin jo silloin, että vitsi, että tämä on kyllä porukka, mihin mä haluaisin kuulua, mutta silloin elämäntilanne oli sellainen, että oli pienet lapset ja ei ollut mahdollisuutta sitoutua semmoiseen viikoittaiseen toimintaan. Ja nyt viime keväänä, kun mä mietin, että mitäs markkinointitoimenpiteitä mä voisin tässä tehdä, niin se BNI. Sitten mä kävin 2 BNI-ryhmässä vieraana, täällä BNI Tammen ryhmässä ja sitten BNI Innovationin ryhmässä ja totesin, että okei, Tammi, tää on kiva paikka, tähän mä haluan kuulua. Laitoin hakemuksen saman tien sisään ja sillä tiellä ollaan. Mä oon ollut siis BNI:ssä mukana vuoden verran. Täällä on vaan joka keskiviikkoaamu, kun tänne tulee, niin ihan mahtava fiilis, saa hyvää energiaa, saa aina uutta ajateltavaa. On mahtava liikekumppaniverkosto, joka aina toivottaa sut tervetulleeksi ja saa hymyn huulille.